Ciao! Terveiset täältä Italiasta. Tultiin eilen tänne ja oikeastaan laitettiin kameran valmiiksi, sillä me ollaan tänään menossa tuonne Cinque Terreen. Mulla oli tarkoitus ottaa drone mukaan, mutta sitten meidän vuokari-isäntä tai majatalon pitää sanoa, että ei kannata, koska viime päivinä sieltä on viety, koska siellä on laitonta lentää, niin ihmiset on menettänyt omat dronensa sitten Italian valtiolle ja saanut 1 000 euron sakot, niin totesin, että ehkä ei ole sen arvosta. Tänään meillä on autona tämmönen Opel Mokka. Mä olin vähän jännitin, että mitäs tällaisella Minimasterilla pärjää täällä Italiassa, mutta tähän mennessä on ollut kyllä tosi kivaa. Hello! Nyt päästiin vihdoin viimein tänne ensimmäiseen kylään. Cinque Terreen. Ja totta kai ennen kuin jaksaa lähteä vaeltaan, niin on tärkeää, että tankkaa hyvin, joten me aloitetaan syömällä paikallista kalaruokaa. Me ollaan päässyt puoleen väliin meidän vaellusta ja vielä olisi 2 tuntia, niin me päästään sitten vähän rannalle nauttimaan. Mikäs on Jemina fiilis tällä hetkellä? Just ehkä jaksaa vielä toiset 2 tuntia. Munahan ei ole yhtä paha nousu kuin äsken. Toivotaan.